Täällä ollaan Meijorsilla. Ja toinen osa tulevien syksyn SM-kilpailujen kilpailijaesittelysarjassa. Eli itse asiassa pysytään siellä alle 70, missä oli ensimmäinenkin vieras. Eli Pulkkisen Jani tosiaan näin ja on laittanut nimen listaan. Se oli siis hän ensimmäistä joukossa varmaan, jotka ilmoittautui aika lailla kehonrakennuksen SM-kisoihin tälle vuodelle. Ja sitten se jonkun aikaa, kun mulla on viimeksi tehty pätkää. Mutta on käyty vähän tässä sun kilpailuhistoria aikaisemminkin läpi, sen voi käydä katselemaan sieltä. Mutta ihan lyhyesti, siis sä oot kerran shortsisarjassa kilpailu. Se oli vuonna... Se oli 3 vuotta sitten. Joo. Yes. 2015. Ja siitä jää sitten semmonen niinku maku, että bodybuildingkin ja... Ehdottomasti. Niin sen eteen sä ootkin oikeastaan siitä asti tehnyt duunia ja kovaa duunia. Ootkin tehnyt. Maaniemen Sami on sulle niin kuin tällä hetkellä. Nyt on jo, ollaan Samin kanssa. Coachina. Tommin kanssa tehtiin pitkään siinä välissä, siitä onkin edellisillä pätkillä. Joo, Heinosen Tommin kanssa siis. Ei mitään pahaa sanottavaa siitä. Mutta nyt ollaan sitten Maaniemen Samin kanssa, josta vielä vähemmän pahaa sanottavaa. Samin kanssa kaikki toiminut helvetin hyvin. Joo. Samihan on kyllä tunnettu siitä, että on saanut paljon porukkaa kuntoon. Et siinä ei niinku pitää sen suhteen mitään niinku vikaa olla. Sulla on nyt niinku dietti ollut päällä. Nyt ollaan 6. viikkoa. 6. viikkoa? 6. viikkoa, joo. Eli kuinka pitkä se tulee sitten yhteensä? 22 viikkoa. Aika pitkä. Onko se edetty vähän niinku ns. Niinku varaa sinne loppuun vai millä ajatuksella? Se aloitettiin tosi kevyesti. Okei. Okay. Nyt se vasta alkaa tuntua. Okei. Eli sä oot niinku tavallaan alkupää meni vähän silleen niinku orientoituessa. Se on samilla tavalla tapana ehkä enempi niin päin, että ensin tasataan ne kalorit ja pidetään semmoinen, niin kuin, katsotaan mitä se kroppa reagoi siihen, että siellä ei ole mitään paskaa, että se vaan tasataan. Toki mulla nyt ei paskaa hirveästi tuukkaa ympärillä, mutta sillä, että se on tasainen ja sillä se lähtee se perus neste kertymään kaikki ja sit vasta aletaan sieltä kaapia sitä. Niin sä kuitenkin offillakin syöt aika siististi sille pääasiallisesti. Tosi siististi. Siis siellä on semmoista satunnaista tai herkkua, mutta pääasiassa on... No Sami itse asiassa joutui sanoa mulle siinä loppuvaiheessa offia, että 2 kertaa pitää syödä paskaa ennen kuin dietti alkaa. Se tuli ihan käsky. No mutta sehän on hyvä. Se on tavallaan hyvä, koska kyllä se aika monilla varmasti niin kuin bodareillakin niin enemmän se on toisinpäin se ongelma. Kyllä se näin on, joo. Ainakin puhumattakaan sitten tällaisista harrastelijoista, joille pulla maistuisi vähän enemmänkin. Sulla kuitenkin niin offilla oli se kunto kuitenkin suht siisti. Se oli aika nyt se voi sanoa, että oli aika tiivis. Ei posautettu sitä missään vaiheessa. Niin kuin yli. Niin. Kyllä se oli ihan. Mä olin tosi tyytyväinen siihen offiin. Ja paljon oli nyt lähtöpaino, kun lähdettiin diettiin? Se oli semmoinen 81. Okay. 82 se kävi varmaan korkeimmilla, ettei se sen enempää kuitenkaan ollut. Jos mietitään, että sitä aikaisempi lähtökondisille välidietille oli 86 ja paljon rasvasempi. Joo. Ihan niin kuin selkeästi, että nyt näkyy palat jo lähtökondiksissa. No niin. Ja minkälaisista kalorimääristä me puhutaan niin kuin esimerkiksi offin lopulla? Se oli semmoinen 3,5 tonnia, tosi mieto. Mä en nostanut niitä. Siis mä en tarvii. Niin, no kuitenkin 81 kiloa, niin ei ole mikään kauhean, 3,2 tonnia. Ja mihin ne sitten niinku lähti siihen, sit niinku, kun mennään dietille, niin jotain sitten varmaan otettiin pois. Joo, no se oli joku 3200 ehkä alkuun. Nyt ollaan menty alle 3, mutta ei se nyt paljon alle 3 vielä. Ja paljon siihen tulee sitten niinku jumppaa per viikko? No, mulla on tosi kiertävä toi NS-treeni jako nyt, mutta siellä on semmonen 5-6 jumppaa ja siihen tällä hetkellä 4 aerobikkiä päälle. Ja minkä tyyppistä aerobikkiä? Se on ihan tyhjä vatsa, siis aamu aerobinen kävely. Joo. Ei mitään muuta. Joo, eli ei mitään sit sen. Ei hiittejä tai tämmösiä. Sähän niinku aikaisemmin, niin kun ollaan noissa parilla videollakin nähty, mitä mekin ollaan yhdessä tehty, niin sulla on ollut aika semmonen niin kuin volyymipohjainen niin kuin tai hyvin tämmöinen volyymipainotteinen tyyli treenata tietysti niin kuin Tommin kautta ja näin niin kuin tulleita ajatuksia varmasti ja toki Samillakin ymmärtääkseni on myöskin aika paljon tämmöistä volyymihommaa, mutta ymmärsin mä oikein, mä oon vähän tuossa sosiaalista median seurannut, että sieltä on nyt lähdetty vähän semmoiseen niin kuin kokeilemaan. Enemmän tämmöistä niin kuin haetaan niin kuin nyt vähän semmoista voimabodaustyyppisempää. Että... Sitäkin. Se on nyt vaan, tänään tehdään taas volyymiin, mutta kyllä se
sitä on kokeiltiin, että miltä se tuntuu. Ja yllättävän paljon voimaa tarttunut siinä volyymiumpossa. Eli minkä tyyppisen sitten niin tiputettiin kuitenkin? No kokeiltiin vähän tehdä niin nelosia, kutosia, vähän semmoista niin suoria sarjoja isoilla painoilla. Joo. Kokeiluun vaan. Joo. Ja kyllä se lihas siihen vastaa, mutta en mä tiedä, onko se sit niin mun juttu pitkällä tähtäimellä. Mutta se... Huomaatko sä siinä jotain semmoista, tässä ehtinyt tulla mitään voimatasokehitystä? Siis en mä edes tajunnut, että mulla on niin kovat voimatasot kuin mitä mulla on. Niin, niin kuin lähtötasot. Niin, mutta sanotaanko, että nyt kun sä oot tehnyt tätä voimapainotteisempaa, niin oot sä huomannut siinä. On, niin, kyllä kehitys. Se tulee tosi nopeasti. Joo, tulee tosi nopeasti kyllä. Niin kyllä se yllättävää, että vaikka tekee niin kuin itsekin, kun tekee pelkkää tuommoista niin kuin volyymiä niin kuin pääasiassa, niin sitten silloin tällöin, kun niitä voimia kokeilee, niin mä olin esimerkiksi yllättynyt, että mä penkkasin 170 tässä taannoin ykkösen. Joo, siis just... Ja koska mä en niin kuin, ikinä tee niitä ykkösiä, siis siitä on varmaan melkein puoli vuotta, mutta myös kokeillut niin kuin, tai, niin, jotain ykkösiä tai kakkosia. Mä olin tosi itse silleen tosi yllättynyt. Että... Mutta se ei ole mitenkään tavanomaista, koska mitä mä oon jenkkipodellakin kattonut, jotka treenaa volyymitreeniä, niin nekin on sanonut, että se voimatasot kasvaa siellä kyllä. Ei ehkä samassa suhteessa kuin se, että sä voi pelkästään voimallisit, mutta se on yllättävänkin kovaa se voimatasojen kehitys. Se tuo sen lihakseen sanot jonkunlaista niin kuin sitkeyttä, mutta ehkä sit tietyllä tavalla siinä just mitä niin kuin Dorian Yateskin jo sanoi, ja totta kai suomalaiselle bodella kaikki, mitä Dorian Yates sanoi, on absoluuttinen totuus. Niin tätä, ehkä olisiko siinä sitten semmoisessa niin kuin raskaammissa painoissa, lyhyemmissä sarjoissa ehkä jotain, joissain tapauksissa ehkä hieman edesauttamista siihen semmoiseen niin sanottuun kivisempään luukkiin, siis minkä siis puolesta Yates puhuu niin mä, tosi paljon. Mä en tiedä, ootko sä nähnyt niitä kaavoja ja mitä mä laitoin huvikseni IGC, mutta siis puhutaan niinku sarkoplasmisesta lihaskasvusta ja sitten puhutaan myofibrilliaalisesta lihaskasvusta. Eli se myofibrilliaali on sitä, että se poikittainen sileä lihaskudos, niin sitä revitään ja se kasvaa. Se on semmoinen niinku branchiluukki, jeitsiluukki. Semmoinen kivinen ja kova. Just joo. Näin. Ja sitten kun puhutaan siitä, että kun niitä lihassyitä menee siellä keskellä, niin se ympärillä oleva massa, kun kasvaa, niiden syiden ympärillä, niin se on sitä sarkoplasmista. Ja siihen esimerkiksi Milos Sarcev. Se on nimenomaan sitä semmoista niin sanottua pumppilihaa. Se on semmoista pumppilihaa, semmoista vähän niin kuin tyhjää. Joka näyttää pyöreiltä ja tosi semmoiset niin kuin jos on hyvän malliset niin kuin lihakset muuten, niin se tuo semmoista tosi semmoista niin bubbly luukkia, mutta se ei ole ehkä se kaikkein semmoinen kivisin ja säikeisin sitten. Mutta se on tosi pyöreätä ja mallikasta lihaa. Täydennäköinen ja hyvin tankattuna, niin näyttävä sekin toki. Ja se imee hiilaria, se imee nestettä, plasmaa, kreatiini, se imee kaikki ravintoaineet, se lihas paljon paremmin sillä. Ehkä se just tavallaan se pitäisikin jälleen taas päästään siihen, että se totuus on aina jossain sillä näiden kaikkien eri juttujen niin kuin välissä ja sekoituksessa. Ei välissä, mutta sekoituksessa, just niin kuin, näin, että niin kuin käytetään molempia juttuja niin kuin tarpeellisessa määrin. Että totta kai tietysti niin kuin aina puhuttu, että, se, että miten kukaan tykkää treenata, niin se on niin kuin mun mielestä aika paljon. Et se, että se on mielekäs, niin se on tosi tärkeetä. Moi. Moi. Että on se sitten niinku pumpattua tai kivistä lihasta, niin kunhan se nyt on jumalata lihasta. Lihasta se on tavallaan. Lihasta se on, kyllä. Mutta se, että siellä on se kapasiteetti sillä lihaksella imee sitä hiilaria, imee niitä ravintoaineita, ja siinä samalla sit sä kasvatat myöskin sitä poikittaissäijättä siellä lihaksella, niin sä saat sen tankattua isoksi ja se on sama aika kivinen, mutta tää on semmonen, mihin mitä pitää hakea. Se on pitkä prosessi. Kehonrakennus on pitkä prosessi. Se on väistämättä. Se on elämää pidempi prosessi. Se on väistämättä. Tää tietysti niin kun kesähän on aina sanotaan, että Suomessa on vittumaista, kun nää SM:t on syksyllä, kun joutuu kesän olemaan vietillä, niin mitä sä oot niinku... Täysin päinvastoin. No, kerro, miksi? No kuka nyt haluaa käydä aamu aerobisella pimeällä loska-paskasäällä ulkona? Se on kyllä totta. Kyllä mä niinku dikkaan, että aamulla aurinko paistaa joku. Ensinkään kusettaa koira ja sit lähde sen jälkeen aamu aerobiselle. Pasi on niin hoose. Pasi tykkää käydä nimenomaan talvella aerobisella. Siksi on kesällä niin paksu. Viime aerobisella kun mä tarvoin. Sen takia mä oon aivan hyvässä kunnossa. Viime aerobisella kun mä tarvoin siellä. Lumikasas, niin olihan se ihan tuossa. Onhan se ihan persiä. Mutta katsotaan sitä just, että talvella ei huvita tehdä aerobista, kun on kylmä. Kesällä ei oikein pysy tehdä aerobista, kun koko ajan niin kännissä. ei ole sitä ongelmaa. Mä puhunkin Pasista. Pasista, no joo.
Eikö sitä pumppiviinaa kuulunut ottaa ennen reeniä? Nimenomaan, just nimenomaan. Ennen, jälkeen ja ehkä myöskin intra. Mä itse asiassa just tota noin, niin, nämä Juhot oli tehnyt tämän jonkun videon tästä alkoholin vaikutuksesta kehon rakennuksessa tai niin kuin kuntoilussa. Mä itse asiassa katsoin sitä, mä luin parin artikkelin, mitä olen linkannut siihen, niin se oli ihan mielenkiintoista tutkimusta siitä, että alkoholilla on esimerkiksi niin kuin insuliiniherkkyyttä parantavia vaikutuksia. Okei, joo. Ja siis tietysti se niinku tämmösi... Pitäis kans, mua kiinnostais kans, voisin lukaa sen. Ja sit siinä oli niinku just tästä, siis onhan tää tietysti tutkittua faktaa, että niinku ihmiset, jotka juo pieniä määriä alkoholia, elää pidempään keskimäärin kuin absoluuttisesti ja näin päin pois. Mutta oliko se sille, ootko sä absoluuttisesti jo? No sanotaanko, että ehkä nykyään on jo vähän niinku ruvennut, pikkusen sanotaanko kanta vähän niinku lievenemään, mutta onhan mä ollut 22 vuotta niin juomatta. No kato, kun mäkin olen... En mä elä enää kovin pitkään. Kato, kun mäkin olen ollut 7 vuotta juomatta, mutta kun mäkään en ehkä silti luokittele sitten niin kuitenkaan absoluuttisesti. Mä en ole niin ehdoton siinä, mutta... Niin. Joo, mutta siinä oli vaan niin pari, siis tämä vähän lipeä aiheesta ohi, mutta se oli pari mielenkiintoista artikkelia, joissa just tavallaan vähän kumottiin niitä tämmösiä niin kuin ehkä tässä niin kuin fitness-maailmassa niin kuin vellovia myyttejä siitä semmoista niin kuin alkoholin niin kuin äärimmäisestä niin kuin tuhoavuudesta niin kuin kaikelle, että jos sä vedät jurrit, niin siinä on koko viikon treenit niin kuin mennyttä kalvoa, no, että se ei, niin. Niin kuin, ei niin kuin todellakaan ole. Ja onhan näitä ollut menestyneet kehonrakentajia, jotka on ollut myöskään täysin alkoholisteja. Että ihan siis tästä, no joo, niin. Ei mennä niihin tarinoihin. Eli tänään jumpataan vähän käsiä, eikö? Käsiä. Ja nyt mennään sillä volyymilla, koska mä haluan näyttää videolla hyvältä. Joo, pitää saada hyvä paine. Just, sä ymmärrät varmaan. No joo, mä oon nyt jotenkin niin, mulla on ollut niin löysää tää touhu viime aikoina, että musta saa hyvän näköistä niinku satana Photoshopillakaan, mutta että onneksi mä kuvataan vaan sua, niin sillähän tää menee hyvin. Niin. En mä tiedä, uskallanko myös paita ottaa pois vielä. Itse asiassa mä tulin tähän, niin Jani teki tällä lämpösarjoja valmiiksi niin, saunassa. Pieni pumppi pitää ottaa päälle. En vitti tyhjiä lihoa niin, heti näytellä. Niin. Pidetään hupparit päällä viimeisen sarjan asti. Joo, siihen asti. Volyymiä, jos me tekee niin kuin ihan mennä, jos me kädet, eli... Hauisojentaa supereita ja sitten tehdään ehkä niin kuin nelisarjoja kanssa. Sitten siellä tulee vaikka kaksi hauis, kaksi ojentaa ja tehdään vähän tällaista. Tähän lähtehän Milos hommiksi siis. No ei, mä oon paljon nyt itse seurannut Milosinkin juttuja. Silloin se sai helvetin hienoa kuntoon Sergio Oliva. Joo, ja ton juniori. Joo, niin sai, ja sittenhän se sai myöskin ton Hiden. Joo, Oli niin kuin hirveä kehitys Hidelläkin. Joo. Et siis oikeesti nyt vielä palataan siihen sarkoplasminen ja myofibrilliaalinen, niin jos sulla on semmonen kroppa kuin esimerkiksi Sergio Oliva juniorilla, joka on revittyä lihaa, sä oot niinku jo hakannut sitä lihaa sillä iso romulla, ja sit lähdetään tekemään tätä milostreeniä, niin se ajaa se ihan uudelle levelille. Sama itse asiassa Antti Halmo, jos mietitään, että Halmolla on voimapodaustausta, ja sit se lähti tälle Patrick Tuorille tekee SST:tä, joka on enempi volyymityyppistä puristelua ja näin, niin heti mentiin uudelle levelille. Et miettikää. Mä muistan itse asiassa, eikö Uttiko sitä sanoa, että kun se oli nähnyt ton Sergio Oliva juniorin tuolla Venisen Goldsalla treenaamassa, että se treenaa vitun kovaa. Joo. Niin kuin kaikki muut tommoset proot siellä niin on vähän semmoista näpsyttelymeininkiä, mutta Sergio Oliva junior treenaa vitun kovaa. Näin mä muistan. Mutta siis nyt kun mä oon kattonut Milosia sen videot, niin se on kyllä heavy setti, mitä ne painaa siellä. Ihan sairaan. Siis, no niin kuin moni varmasti oikeastaan kokeillut, Killekin just jossain sit puhui just, että onhan Giantit niin kuin helvetin hyvä juttu niin kuin oikein sovellettuna, ehkä ei pelkästään sellaisena. Ja tavallaan kyllä mä niin kuin arvostan Milos Sarchevin niin kuin tietämys tästä, niin kuin, vaikka ne välttämättä ole samaa mieltä, tai en tosiaankaan itse tekisi niitä juttuja, tai suosittelisikaan välttämättäkään. Mutta siis tarkoitan koko tässä kemikaali, insuliini, kaikki tämä niin kuin pre, intra, post workout. Kyllä. Jutut kuitenkin niin kuin Milos Sarchev periaatteessa on kehittänyt tämän koko peri-workout-ajattelun. Se on kehittänyt sen kokonaan. Yes. Ja totta kai siis on paljon teorioita, tai näkökulmia, joiden mielestä taas se on ihan turhaa. Mutta kuitenkin, että kyllä siellä on joku arvo. On. Ja siis nimenomaan tämä sen peri-workout-protokolla, mihin siis liittyy vahvasti just hiilarit ja se, millä niitä hiilareita ajetaan sinne lihakseen. Insuliini. Plus aminohapot, plus
kreatiini esimerkiksi ihan helvetisti, kaikki tällaisia lihasturvottavia, niin ne sitten taas tukee sitä Giant Set-treenityyliä, mitä hän harjoittaa, koska sillä Giant Setillä ajetaan sitä verta vaan sinne lihakseen niin paljon kuin lähtee. Ei siinä ole tarkoitus repiä niitä säikeitä auki mitenkään, se on semmoista pumppaamista. Se ei ole mitään semmoista, niin kuin, että haettaisiin jotain niin kuin kolmosia, nelosia, jolloin tavalla samalla niin kuin haetaan myös semmoista niin kuin hermostollista rasitusta, vaan nimenomaan lihas. Se on just näin. Lihashyökkäystä. Kyllä. Ja siis ne ukot on ihan eri näköisiä ennen sitä treeniä ja sen treenin jälkeen. Kyllä, kyllä. Kun me nyt laitetaan insuukoneeseen, niin me ollaan ihan samannäköisiä ennen ja jälkeen. Paitsi... Mulla oli 20 grammaa hiilaria tässä niin laturissa. No niin, no sitten. Ja 30 grammaa intrassa. Pumppi on siis taattu. Pumppi on taattu. 50 grammaa hiilareita on pumppi taattu. Onko siinä päivää ainoa hiilareita? Ei sentään vielä tässä vaiheessa. Ei, ei siinä kyllä kaikki onneksi. Miten tota noin niin... Vielä sen verran palataan tuohon niin kuin hyppiä nyt vähän, mutta kun aina kiinnostaa nämä, että miten sun kropalla niin kuin toimii, kun sulla paremmin se, että ne hiilarit pidetään niin kuin loppuun asti mukaan? Kyllä, kyllä. Mä oon kokeillut ketosia, mun kroppa ei mene jumiin, mutta siitä tulee paskan näköinen. Se aineenvaihdunta hidastuu selkeästi, siitä tulee tosi semmoinen, ei edes flätti, vaan siitä tulee semmoinen vetinen. Niin, se neste jää sinne. Se neste jää, joillekin se ketosi tulee... tekee sen, että se jää sinne. Vittu, vaikka sä kelaisit, että sä teet niinku, että hiilari imee sitä vettä ja hiilari on semmoinen, niin ei, kyllä se hiilari imee sen veden sinne lihakseen, mulla menee niin. Mutta se johtuu siitä ehkä, että mun treenityylikin on ollut sitä pumppailua ja se lihas imee sitä hiilaria, niin miksi mä olisin syömättä sitä? Niin, miksi sitä niinku tavallaan muuttaa sitten? Okei, lähdetään leipoon, niin... Eikä tämmönen pikku triplasaiku korjaa nelossarja tähän niinku... Itse asiassa tuli mulle tuossa mieleen silloin, kun soittiin Tommin valmennuksessa ja nyt on Samin Maaniemen kanssa, niin kuinka paljon nämä niin kuin kumppanit coachi on niin kuin ikään kuin puuttunut tai sanellut se treenin sisältöön sulle? No ei oikeastaan kumpikaan se kummemmin. Et Samilla on enemmän ehkä silleen, että tehdään vähän kaikkea. Tommilla oli enemmän sitä vaan yhtä. Oli siellä muuta välillä, mutta toistot oli aika lailla Tommilla niin 15, kun nyt ne voi vaihdella ihan kuudesta sinne niin kuin plus. Mutta olisi kummaltakaan niin kuin mitään lappua semmoista, että tee niin kuin tätä liikettä, tämä ja tämä määrä. Ei todellakaan. Mä oon käynyt molempien kanssa reenaa kyllä monta kertaa. Mä tiedän mitä ne hakee ja minkälaisia ne jumpat on. Niin. Mutta Samilla tehdään paljon, niin kuin Tommilla tehtiin paljon supereita, niin kuin tuplia, ehkä triploja, mutta Samilla ollaan tehty ihan niin kuin kuudenkin liikkeen giantteja ja tällaisia. Siellä on. Ja sit siellä voi olla giantteissakin, että siellä on raskaita painoja ja pumppia sekaisin. Just näin. Joo. Mutta enemmänkin tavallaan aina on ollut kyse enemmänkin semmoista vähän niin kuin filosofiasta kuin semmoisesta niin kuin orjallisesta jonkun paperin noudattamisesta. Ei todellakaan ollut mitään sellaista. Ja mä en usko, että tämän ainakaan niin kuin, siis mä en sano, että olisin mikään huipputason kehonrakentaja, mutta edes tämän tasoinen kuin minä, niin ei hyödy siitä yhtään mitään. Että se on aika lailla sellainen aloittelija, kun treenit vaihtelee meillä koko ajan, sullakin varmaan koko ajan, mulla koko ajan, niin en mä näe siinä mitään hyötyä. Se on joo, ja mä sanoisin, että se on huonekysymys myöskin. Että jotkut pystyy, jotkut tykkää ikään kuin rakentaa itse sen oman ohjelmansa, että tavallaan ehkä niin kuin myöskin elää siinä vähän niin kuin tilanteessa, ja toiset taas sitten kaipaa sitä semmoista niin kuin vaihtelua. Se on ruoan kanssa. Joo, kyllä mä tykkään, että on ruoat kirjoittu lappu, että syö näin. Joo, syö vittu mitään muuta, se turpaa tyyppisesti. Mulle se toimii hyvin. Kuitenkin treenaamisessa ei ollenkaan. Yes. Hyvä, eli lähdetään se puhkeen. Pari liikettä ojentajia, pari liikettä hauiksi. Yes. Toistot on tosiaan semmoista 12-10 välillä, eli vaikka tässä tuleekin niin kun ne monta liikettä, niin ei ihan sinne 15-20 lähetä siihen semmoisen supervolyymin toistomäärään nytten. Sitten painaa pikkusen pois. Ja sitten täältä. Yep.
sitten niin sit tuo Arnold kääntöä, niin kuin tuossa aikaisemmin tiedän. Hyvin saa kyllä tässä. Harvemmin tullut tehtyä tätä tämmöistä niin yhden käden hauliskääntöä itse. Klassikko kamaa. Erittäin hyvin osu. Jos niin kuin sanottu sitä hauliksi kärkeä. Sitten vielä liike numero 4. Tangolla. Tähän tuohon puoleen väliin asti puristella. Just. Tuntuu oikein ilkeä tähän päälle. Ja sinne vaan. Jees, sinne menee. Just noin. Semmonen lämpärirunni. Vähän tuli hikki, pää on ainakin punainen, niin kyllä se huomaa, että se pikkusen alkaa niin painetta kerää. Joo. On hyvä, täällä saa hyvä paine ojentaa ja hauksia, just sit pääsee muihin liikkeisiin. Niin täällä tuli kolmas kierros, niin. Mitä me tässä tehtiin. Mulla onkin tumput ihan pumpisia, mutta että ei mitään, jatketa. No niin, siellä on mies pötköllään, eli otsalta. Yksi. Kaksi. Kolme. Neljä. Viisi. Kuusi. Seitsemän. Mennään vaan 12, 13, 11, 14 ja 15. Ja on sellainen S. Ja sitten suoraan hauiksi 8 plus 8, eli ensin 8 tuommoista normaalia ja sitten 8 hammeria. On 4, 5, 6, 7, 8 ja käänny. 1, 8, 3, 4, 5. Hyvä, purista vaan. 6, pari vielä. 7, 8. On kyllä tullut tumppuun koko sitten niin kuin sanotaan viime videoin, niin kyllä mä tässä kun näin jää näkellä niin usein, niin huomaa, että ukko on kasvanut, mutta jotenkin nyt kun näkee hauiksen pumpis, niin vielä kun paino ei kuitenkaan enempää, niin, vaan enemmänkin vähemmän. Se on just tää niin kuin illuus, että kun ukko kiristyy, niin rupeaa tulee kommentteja, että sä oot kasvanut. Näin se aina menee. Kyllä. Eihän mulla niinku riitä notkia osoittaa tuolta, niin mä käännän sen tähän näin. Ja sitten. Sitten mentiin. Rennekin tekee pirunnetteja toista. Yep.
Tääkin rupeaa vasta siinä kympin jälkeen vihloa kunnolla. Just. Up. Hyvä. Jep. Ja renne paina. Niin kuin mä Jeremillekin sanoin, että kympihän saa millä tahansa painolla, mutta sen jälkeen rupeaa tekemään tiukkaa. Tänne näkyy nätisti tuo brakkialiksen raja, kun se suupesti siellä näkyy. Op, sit käänny. Tuo brakkialis pomppaa nätistä. Ja sinne. Hyvää. No niin, olemme siirtyneet kolmanteen harjoitus liikevalikoimaan. Eli tupla saada tähänkin. Joo. Tai tripla. Hauvis 2. Ah niin joo. Kovalla. Joo. Okei. Mekaaninen pudotus. Mekaaninen pudotus, joo. Elikkä otetaan tätä ihan perus tarjapunnerus kahvalla. Silleen niinku vähänkä hevinä, mut vähän raskaammalla painolla, ettei oo ihan semmonen niinku pumppailu tai puristelupaino, vaan ihan pumppaus menee niinku tähän. Runnotaan sieltä menemään. Niin, mut kun lähtee ja vähän kroppaa peliin. Yes. Ja sitten otetaan haulut siellä. Niin sanottu black curl, elikkä sen sijaan, että ikään kuin käännetään sitä hauista tuohon kropan eteen, niin vedetään sitä kyynärpäätä taaksepäin, jolloin se haui sitten täältä esimerkiksi supistuu. Ja niin kuin sanoit äsken tuossa, että ikään kuin puristus on niin kova, että se tuntuu vähän niin kuin ojentajassakin on se venytys. Ja hauissa brutaali supistus. Yes. Ja sitten siihen vielä päälle roiskitaan sitten menemään kääntöjä. Ruttaa menee vaan. Just näin. Vauhdilla ja voimalla. Näin on. Aina mennä. Hyvä. Yes. Aika napakka. Näitäkin mennään muutama rundia. Johan rupeaa kätösissä tuntumaan. Nyt on kyllä aika puutuneet. Ja puhelikaan pysyy enää. Johan. Rännällä vähän lisää romuksella järkkuuna sojentajissa. Tässä yhdistyy niinku keskikovat painot ja pitkä sarja. Parikymmentä toistoa. Jep, paina vaan. Up. Roppaan mukaan. Noin. Tää on se parikymmentä, pakotetaan 20 paketta, että meidän lopettaa 15. Piti sanoa. Rennekin just tossa kehui, että menee aika kova tonne niinku hauiksen sisäsyrjälle. Just näin. Pieni squeeze siellä ylhäällä, just tolle. Renne tekee hyvin. Tää on taas sellainen liike, missä pieni paino tuntuu isolta painolta. Yes. Nyt lähdetään tekemään. 4, 5, 6, parva, 7, 8, 4 vielä. 1, 2, 3, 4 ainakin. Hyvä. Tää on just toi
äkkyydessä on tavallaan se, mikä siinä saa sitten huomioarvon, että siinä helposti, jos se keskitys siihen, niin käy tämmönen epäkäsvetoefekti, eli nimenomaan se pitäisi pystyä niinku ajatellaan, että ne hartiat pysyy niinku suht, totta kai ne vähän nousee. Joo. Nyt, että se ei tapahtuisi niinku täällä. Mä en tiedä miltä mulla näyttää, mutta siis mulla ainakin, jos mä työnnän päätä vähän eteenpäin, niin se jopa helpottaa. Just näin. Tuolla se päästä rinnan pyyhtys, mutta sit sieltä joo, supistusvaiheessa vähän aina se olisi niinku pikku ankan nokkaa sinne. Mut kokeilkaa jo sitten koko hölkikoonia. No niin, jumppa jumppailtu. Kädet on erittäin turvoksissa. Voidaan sanoa, että kättä päivää. Tsekattiin myös kesken vähän kondista. Sitä otettu videolle, koska jotain täytyy nyt vähän jättää niinku, ei tässä vaiheessa vielä ruveta niinku kondiksi esittelemään, mutta kondis oli hyvä. Ajattelen, että tässä on kuitenkin vielä monta viikkoa. Onhan tässä 14, ainakin 14 viikkoa. Jotain semmoista, munhan se pitäisi tietää. Niin, niin, mutta hyvä aika on vielä. Joo, ollaan kisan ihan aikataulussa kyllä ihan selkeästi. Joo, ettei tossa niinku kiirettua, jos kaikki menee niinku pitää. Ja niin kuin tuossa aikaisemmin puhuttiin, niin ukko ei ole vielä niin tosiaankaan minkäänlaisia nälkäkaloreilla eikä mitään. Et hommat rullaa helposti ja tekeminen. Ja kehonrakennus on mukava harrastus ja kotiasiat on kunnossa. Niin mikäs? No, toinen ei ole tällä hetkellä dietillä, mutta kyllä sekin koht on taas dietillä. Niin, niin. Siellä on aika pahat paineet, kun siellä on menestystä taustalla sen verran. Niin aivan näin. Tuosta sun puolisosta saataisiin itse asiassa ihan oma jaksonsa. Mutta voidaan tehdä joskus jo ehdottomasti. Mutta siellä onkin sitten niin kuin kyllä menestystä tullut. Siellä on talentti. Ja tekemistä. Kyllä. Kyllä. Hei, mutta kiitos Jani tästä. Kiitos paljon. Ottakaa äijä seurantaan Instagramissa, se on Jani Pulk, eikö yes, näin ollut? Joo. Kyllä. Sieltä löytyy. Niin. Ja hei, jos tulee jotain kysyttävää, ihan mitä vaan, niin mä IG:ssä kyllä vastaan direktissä. Mulla on tullut paljon kysymyksiä, mulla on tullut joo, paljon tsemppiä, paljon kommentteja, että saa niitä laittaa oikeasti tulemaan, että mä vastaan mielelläni kyllä. Äijä päivittääkin kyllä paljon ja paljon joo, tulee kuvaa ja niin kuin ihan sinne feediin, niin siis niin kuin itse sinne Instagramiin ja sitten myöskin siellä, miksi sitä sanotaan? Storissa on paljon juttua. Stories, ja joo, kyllä. Ja niin kuin itse asiassa, jos käytetään tsekkaamassa noita, mitä me ollaan aikaisemminkin tehty Janin kanssa pari videoa, niin sulla on paljon niin kuin hyviä ajatuksia niin kuin treeneistä, treenaamisesta, ihan niin kuin liikkeestä. Tänäänkin taas oli helvetin mahtavia kompoja, mitä ja siis et multakin niin kuin niistä mitä mä olen yhdessä treenattu, niin paljon semmoisia juttuja, mitkä on mulla niin kuin ihan vakio käyttöön. Siis se on tosi tärkeää, että jengille jää kans käteen näistä jotain, ettei nää sellaista, että käydään vetää semmoinen Dorian Yatesin hittitreeni vittu ja se on siinä, että jotain uutta jengillekin niin kokeilu. Ainakin tulee ajatuksia, kyllä, jos ei muuta. Niin. Ja testatkaa ihmeessä. Joo, kiitoksia tästä ja ei muuta kuin tsemppiä diettiä ja sitten lavalla nähdään. Yes, kiitos paljon. Who's the champ?